4. Niin. Se puoli. Hyvin. Se on varmaan paranoo. Ja 2.13 on loppu. Paranoo nuo ajat varmaan, kun tullut tuohon vähän. Hyvä vasta. Nyt raahi rennosti. Niin tämäkö se on se Mustangi? Niin kyllä mä tiedän, mutta mä nykyajan Mustangi. Ajelee Thomas Kuuskasi ja Mustang HT ja mutta tavoitteet on oman ennätyksen parantaminen vartilla. Eikö sitä tule mitään, kun käsi tärisee niin paljon? Syvähakkaa varmaan 170 on pulssi.